täällä on mukana. Secondary web, 1.53 behind, third Marco Rante, 1.8 behind, fourth Pauli Pekkanen, 1.82 behind, Marco Rante in the lead, with a time 2.09.3, nyt johdossa Marco Rante ajalla 2.00.93, David Todd tulee kakkosen, mutta kolla on mennyt Marco Rante eroa, nimittäin kakkosen David Toddin on peräti 1.88. Hyvä Marko.